Kaikki valmiina Lepään Savipajalla. Messut alkaa huomenna. Tavaraa pitää olla hyllyt täys, koska 3 päivää pajakin on täys ihmisiä, jotka ovat ympäri Suomen. Ja he kun jotain kiinnostavaa löytää, niin silloin yleensä kauppa tulla tärähtää. He eivät voi miettiä, koska heillä on pitkä matka tulla hakemaan joku teos. Mutta tästä nyt pitäisi löytyä lähes kaikille jotakin. Jos haluaa halvempaa, niin napit on 50 senttiä ja loput on siitä vähän ylöspäin. Mutta kaikki hinnathan meillä on todella ystävällisiä. Kukkarolle käyviä ja kaikkihan nämä kestää siis säätä, kiuasta, astianpesukonetta. Näistä ei pääse eroon kuin kirpputorilla. Tervetuloa vaan käymään täällä. Torstai, perjantai, lauantai kestää Lepaa 26 näyttely, joka on meille semmonen toinen joulu, tai melkein vaan parempikin. Että jos kiinnostaa tulla katsomaan hässäkkää, niin tervetuloa. Mitään meille ei tarjota muuta kuin lämmintä kättä ja hyvää mieltä näihin kuviin. Näihin tunnelmiin. Moi moi! Kaikki valmiina Lepään Savipajalla. Messut alkaa huomenna. Tavaraa pitää olla hyllyt täys, koska 3 päivää pajakin on täys ihmisiä, jotka ovat ympäri Suomen. Ja he kun jotain kiinnostavaa löytää, niin silloin yleensä kauppa tulla tärähtää. He eivät voi miettiä, koska heillä on pitkä matka tulla hakemaan joku teos. Mutta tästä nyt pitäisi löytyä lähes kaikille jotakin. Jos haluaa halvempaa, niin napit on 50 senttiä ja loput on siitä vähän ylöspäin. Mutta kaikki hinnathan meillä on todella ystävällisiä. Kukkarolle käyviä ja kaikkihan nämä kestää siis säätä, kiuasta, astianpesukonetta. Näistä ei pääse eroon kuin kirpputorilla. Tervetuloa vaan käymään täällä. Torstai, perjantai, lauantai kestää Lepaa 26 näyttely, joka on meille semmonen toinen joulu, tai melkein vaan parempikin. Että jos kiinnostaa tulla katsomaan hässäkkää, niin tervetuloa. Mitään meille ei tarjota muuta kuin lämmintä kättä ja hyvää mieltä